seurakunnan äijätoiminnan tärkeimpään osioon, eli suunnitteluun. Ja kaikki tämä suunnittelu tapahtuu täällä koodinimi Majavan pesässä. Ja ei mennä kuitenkaan vielä ihan asioiden edellä, vaan käydään katsoa millainen mesta siellä on niin kyse. Check it out! Peremmälle vaan, eli tänne näin. Täältä löytyy tää äijätoiminnan ydin. Täällä on tehty kaikki maailman suurimmat päätökset tähän päivään saakka. Kennedyn salamurhasta aina Suomen Euroviisujen voittoon. Täällä myös on se ydin, missä äijätoiminta kristallisoituu siksi, mitä se on juuri tänä päivänä. No niin. No niin, täällä sitä ollaan Majavan pesässä ja täällä on täys tohina käynnissä. Täällä on tällä hetkellä Mika ja Heikki ihan niinku työn touhussa, mutta ootteko se pojat ihan nörteeksi ruvennut, kun te ootte noin tietokoneen ääressä? Kertokaas vähän, että mitä tässä oikein tapahtuu. Joo, kuule, ei tässä äijätoiminnassa pelkällä havalla pärjää. Kyllä tässä pitää vähän älliäkin olla. Ei tässä pelkät käsipainot niinkään riitä. Joo, kato, me oltiin Torremolinoksen 2 viikon kurssilla tuossa viime keväänä ja me opeteltiin vähän tätä koodaamista, että mä oon tässä tehnyt just Kosmokseen tämmöstä pikkuohjelmaa, missä saadaan kaikki Kirkkonummen pizzeriat tää paremmuusjärjestykseen, kaikki tarjoukset tulee tähän näin. Ja sitten pikkasen treenimotivaatio lisää, niin tossa tulee Ronnie Colemanin lentäviä lausahduksia random-generaattorilla, ettei mitenkään niinku ihan tämmönen ohjelma on tulossa tässä lähiaikoina. Hetkinen. Nyt päästiin varmasti. Kuule Mika, oot sä milloin tallentanut tän viimeksi? No perhana! Eiköhän se jätkät oo tässä tältä päivältä. Meillä on penkkipäivä tänään, lähdetään syömään, että jaksetaan tehdäkin. Mitä sä oikein tankkasit tähän? Hemmetti. No bensaa.